No niin, moi. Joo, moi. Mä menin ja ostin tämmösiä TNMG teräpaloja. Ja 20 kappaletta, eli tässä on nyt noita nurkkia ihan kiitettävästi 120 kappaletta, mä luulen. Tämmösiä. Tuossa on toi tyyppi. Ja tää on tosiaankin, nämä on itse asiassa niin kennametallia, eli nämä on amerikkalaisia teräpaloja. Joo, no sit mä hiffasin semmoisen asian, että eihän mulla ole näille teränpidintä. Mulla on tämän kokoiselle terälle, mutta se on ohuemmalle. Aha, no okei, no tämä ei ole ongelma, onneksi. Eli nyt olisi sitten tarkoituksena tehdä teränpidin tämmöisille. Ja siihen mä käytän, tässä on raaka-aine, mistä se tehdään. Tuohon tulee sitten se teränpidin tästä. Tää on tämmöistä kuin Sleipner, Uddeholm Sleipner, joka on oikeinkin hyvää työstettävää terästä. Ja sitten on tämmöistä arvotusterästä, joka on tätä, niin mä oon ostanut tämän Frankfurtista Kirpputorilta. Ja joo, no, siihen tulee muutamia osia siihen teränpitimeen, itse asiassa 3 tai 4, jos se ruuvi lasketaan mukaan. Ja sitä ruuvia mä en lähde tekemään. Siihen mä käytän ihan niin kuin varastotavarana löytyvää. Mutta lähdetään nyt tekemään vaikka ekana semmoista tappia siihen. Ja tämähän on neliskulmanen tämä kyseinen materiaali, mistä mä sen teen. Ja nyt ihan ekana, niin kun mulla ei ole työkaluterästä, ei ole semmoisena pyöreänä. Tai no on, ja aika paljonkin. Kaikki poranteräthän on työkaluterästä. Ainoa vaan, että ne on jo niin kovaa kamaa, että niitä ei oikein pysty sorvaamaan. Tätä pystyy vielä sorvaamaan, ja sen jälkeen olisi tarkoitus vielä karkaistakin tämä niin, että se toimii jatkossakin hyvin eikä kulu niin kovin nopeasti. Tosin tämähän ei ole kuluva osa, oikeastaan mikään osa siinä teränpitimessä ei pitäisi. No, se kierre voi olla, mutta muuten ei ole kuluvia osia. Joten, ja sitten tässä on tämä pyöreä holkki, mitä mä oon käyttänyt ennenkin. Mä tein sen nimenomaan tätä terästä varten niin, että mä voin tämän laittaa sorviin. No niin, se on siellä, ja tuosta kun puristaa ympäriltä, niin se menee aika tiukasti sinne, ja tehdään tästä nyt ekana pyöreä tästä, että saadaan tehtyä. Joten seuraava duuni tehdään tuossa sorvilla. No niin, no nyt tämä työkappale on tarkoitus, tämä näin, niin laittaa tuonne, mulla on tuossa toi ER40 istukka, ja tää on hyvin yksinkertainen toimitus, tässä vaan laitetaan tää ekana, tää helkkarin istukka tuonne, kierretään se kiinni, ja mä ekana taidan laittaa keskiöreijän tuohon, että pystytään tukemaan sitä. Mä nimittäin vahvasti epäilen, että tämä ei ole tukeva, jos se on pitkällä tuolta. Eli se menee hyvin helposti kiinni. Onneksi. Se on varmaan siellä. Ja nyt sitten seuraavaksi olisi tarkoituksena niin tehdä siihen vähän päätyä tasata ensin ja sitten laittaa siihen toi keskiöreikä, että sitä voisi se tukea myöhemmin. Kierroksia vähän täältä. Olisiko 800 mitään? No toi ei ole 800, mutta tämä on. Joo.
Aha, täällä onkin näköjään stoppari jo valmiina. Mä katon, että tää huippukelkka on keskellä. Tai että se on niinku sillä tavalla keskellä, että siitä ei ole johteita esillä. Tää on nyt vähän kaukana kyllä tuosta. Eihän tätä nyt tarvi. Meidän pitää lukita kelkka. Eikä tätä ei vielä toistaiseksi tarvita. Sitä tarvitaan sitten, kun mä teen siitä pyöreän tuosta neliskulmasta kappaleesta. Eli nyt mä lukitsenkin täältä alta tän kelkan tuohon. Mä vedän vähän irti siitä, ettei se... Okei. Tää on kanssa aika kivan olosta terästä sorvata tämä, vaikka tää on tosi kovaa. Mutta tää on kans silleen mureeta. Noniin. No se vähän liiankin mureeta, siihen tuli kaamea pinta. Täytyy vetää hiljaa näköjään. Siihen tuli aivan hirveä pinta. No ei se nyttekään mikään. No. Saa luvan olla. Vähän se on omituinen, mutta ainakin se on suora. Sen jälkeen me tarvitaan siihen keskiöpora. Tämmönen. Mä aina tämänkin laitan niin, että toi halkio on ylöspäin, että öljy pysyy siinä. Tää nyt kuulostaa vähän siltä, niin kuin tää kaipaisi jotain öljyä. Se oikeasti kuulosti siltä. Nämä on aina syytä pitää hyvin öljyttynä nämä johteet. Mulla on tässä tämmöstä, tää on Vactra jotakin, mitä hän lie oli tää öljy. No, nyt pitäisi. Juu, rupes luistamaan. Joo. Niin sillä tavalla voi pidentää tämmöisen sorvin käyttöikää oikein huomattavasti, kun pitää huolen siitä, että se on puhdas nämä johteet ja että ne on hyvässä öljyssä. Okei, katsotaan miten meidän käy. Leikkuu öljyä vähän siihen. No niin. Nyt mä luulen, että se on siellä. Jep. Siihen ei kauhean iso tarvi. Semmonen vaan, että se keskiökärki siinä. No niin, ja tää tuli jo ulos. Vähän puhdistetaan tota. Sitten keskiökärki siihen. Nythän tää täytyy sitten ottaa. Nyt se on lukossa tää kelkka. Se. Yeah. Eli nyt mä vaan yksinkertaisesti ulotan sitä sieltä ulos tarvittavan määrän, eli mahdollisimman paljon. Tuon verran nyt ainakin. No nyt se... Tää on väliin vähän hankala. Noniin, nyt. Jaha, tässä kannattaa nyt kyllä katsoa sitten, että tää... Joo, se on ihan vinossa. No, otetaan vähän tämmöstä sieltä. Vähän kiinni ensin. Sitten katsotaan, että se oli aika vino. No nyt se taitaa olla, joo nyt se on suora. Otetaan tätä vähän etäämmälle näin. Noin. Ja niin kuin näkyy, niin se painaa sitä tonne istukkaan, mutta se oli hyvä, että se, paino sitä sinne. Jaha. Täällä pitää olla pieni vaihde päällä, että mä saan sen kunnolla kiinni. No,
Nyt se on kunnolla kiinni ja varmasti pysyy. Jaha, ja minkälaisella terällä mä sitä voisi yritellä? Ei tolla. Eikä tolla. No vitjotti. No toi on aika hyvä. Okei. Joo, tää saattaa kestää tämän. Katsotaan pääsenkö mä riittävän lähelle sillä. Että mä saan siitä pyöreän siis. Näköjään. Tää on kyllä niillä rajoilla, että toimiiks tää vai ei. Ei se vieläkään, mutta siinä on nyt se, että tää ei yletä tää terä riittävän pitkälle. Tuolikin jo löysä valmiiksi. Mites? Tämähän oli ihan irti tää terä täällä pitimessä. Tuohon asti. No nyt riittää. Eli ja tässä on varaa. Sitten mennään tänne ja mä laitan kelkan pysäyttimen tohon kohtaan. Selvä. Eli nyt se pysähtyy tuohon. Lähtee tuolta. Sitten syöttösuunta on noin päin. Katsotaan, että se syöttää sitä oikeaan suuntaan. Kyllä. Ja syöttönopeus on tällä hetkellä, toi on ykkösellä, eli 0,078 millimetriä per kierros. Jaha, ja sitten sitä pitää koskettaa. Nyt se kosketti. Sitten mä nollaan tän poikkikelkan asteikon, että mä näitä paljonko mä otan siitä. Otetaan nyt ekana puoli milliä. Se ei ole paljon, koska tää ottaa vaan noista kulmista vähän. Katsotaan miten tässä käy. Siinä se. Palataan asiaan, kunhan mä saan ton pyöreäksi ton kappaleen.
No niin, tässä on nyt 13 milliä paksu ja jonkun mittainen pätkä työkaluterästä. Siitä tuli, ja se on pyöreä. Ei ole enää neliskulmainen. Ja tuolla on nyt sitten holokki-istukassa niin 13 milli holokki. Ja mites pitkä tästä pitää tulla? 17 milli. No tuo kyllä riittää, mikä siinä nyt on. Että varmasti riittää. Se. Nyt sitten vaan seuraavaksi tehdään siitä tommonen tappi. Tossa. No on se vähän liikaa. Se nimittäin sit kun mä pistän sen poikki, niin siinä vaiheessa tämä asia voi muuttua problemaattiseksi. Pistetään vähän sitä sisäänpäin sinne. 17. Mä en halua, että siinä on yhtään ylimääräistä ulkona. Se nimittäin, toi on, en nyt sano, että hankalaa pistää, mutta voi muodostua problemaattiseksi, jos se on sieltä kovasti ulkona. Ja muutenkin tässä nyt ei ole mitään järkeä tehdä sitä liian pitkälle. Ja 1200 kierrosta. Minkälainen siitä tuli? Siellä on semmonen oikein pieni terä. Tää terä ei näemmä ole täysin keskellä. Siellä on keskellä semmonen nökkönen. Nyt siinä on eka puoli milliä. Katsotaan. Syöttö on, joo, no. Jaa, mitä se nyt oli? Voi vitsi, mä jo äkkiä se unohtuu. Oho. 10,52. Ihan hyvä. Puoli milliä tuntuu lähtevän ihan kiitettävän helposti. Okei. Mä pysäytän sen tohon. Mä haluan nähdä, että onko tää okei. Mä väittäisin, että tää on aika hemmetin tarkasti oikein. Se on 5 mikronia yli ehkä. Eli nyt mä voin nimittäin vetää tää irti siitä. Niin, joo, se on 8 millinen se. Ja okei, siinä nyt on jonkinlainen pinnanlaatu. 8. Nyt me ei oteta kuin 0,25 milliä kerrallaan. Katsotaan miltä tää rupeaa näyttää. Tekee kyllä helkkari hienoa jälkeä siitä. Katsotaanpas, nyt sen pitäisi olla 5,5 hyvin tarkasti. Ihan kiiltävä. Joo, tää on. Okei, se on jonkun 100 alle, joka on ihan hyvä itse asiassa. 2,5 millin käikäleitä nyt sitten. Mitataan nyt kuitenkin, sen pitäisi olla tasan 4 milliä. (4,02). Joo, 4,02. Eli nyt sitä otetaan 0,2. Jos mä otan 0,25, niin siitä tulee pikkasen tiukka. Mutta mä laitan tohon hitaimman syötön päälle.
tämähän tekee nyt niin, että tämä syö vähän syvemmältä hitaalla syötöllä. Eli 0,2 milliä olisi siinä. 2,5 on vähän liikaa, mutta laitetaan tolla tavalla noin. Se saa olla vähän pienempi, mutta ei kyllä hirveän paljon. Katsotaan mikä siitä tulee, susi vai suuri jänis. No ja renssataan tuo. Nyt siellä on pieni syvennys ihan siellä keskellä, semmonen, joo. Sitten mä pistän sen osittain irti. Mä en uskalla tätä vetää ihan perille asti. Okei. Ja väärinpäin pyöritellään. Öljyä vähän sinne. En yhtään tiedä missä kohtaa se sitten katkee, rapsahtaa. No. Vielä vähän voidaan vetää. No, tää putoo nyt tonne koppaan sitten. Sinne meni. Putos, ei paljon pitänyt meteliä itsestään se. Noniin, se on siis, se on nyt tuolla. Voi löydänkö mä sitä enää ikinä. Siinä se on lastukasan päällimmäisenä. Jee. Tästähän pitää vielä jyrsiä vähän. Eli tää tulee vino tää päällinen. Mä en huomioinut ton pistoterän leveyttä. Ois pitänyt. Noniin. Katsotaan sitten seuraava komponentti. No niin. Tässä on nyt, näitä on peräti 2 nyt. Tämä eka meni pieleen silleen, että mä en sen pistoterän leveyttä huomioinut lainkaan, kun mä katkasin sen ja niin siitä tuli sitten liian lyhyt. Ja siitä tuli siis roska. Tämä toinen onnistui jo paljon paremmin. Joo, mä tein sen tietysti, eihän tämmöiseen kauaa mene. Okei, no. Seuraavaksi tähän päälle pitäisi saada sellainen, se pitäisi saada 10 asteen kulmaan toi päällystä. Okei. No, tietysti mä saan sen silleen, että mä laitan tämän ruustuunkin, tähän ruustuunkin 10 asteen kulma. No problem, siinäpä se. Mutta tässä onnettomassa on pieni ongelma, täällä on nämä sivut. Johon mä ajattelin, että mä kiinnitän sen tähän väliin, niin nämä sivut on kaikkea muuta paitsi suorat. Ja ne on niinku oikeasti niinku todella, joo. Ja no, eihän tääkään ole mikään ongelma. Mähän voin koneistaa ne. Jep. Minäpäs haen silmälasit yhden pikkujutun takia. Nimittäin, tässä on asteikko. Ja se on niin älyttömän heikosti näkyvä, että tarvitaan vahvat lasit, että sen pystyy näkemään. Mä laitan sen nyt nimittäin nollan kohdalle tässä. Ja tää on niinku tyypillinen kiinalainen vehje. Tää on tämmöinen kuin optimummi. Ja tää on tyypillinen kiinalainen vekotin siinä mielessä, että tässä on kaikki nämä pultit niin on eri kokoisia. Tietysti. No, miksi muutenkaan? Joo. Eli nyt mä kiinnitän sen kohtuu hyvin siihen, ettei se pääse pyörimään siellä. Ja tää tarkoitus olisi nyt vittu, että tää on kyllä varsinainen. Missä helvetti? No tuolla saatiin vähän tiukemmaksi sitä. Joo. No niin, onko se vielä? No on se suunnilleen nollassa. Sitten sen lisäksi tässä on niin kuin
nyt huomattava se, että kun mä tämän laitan tähän, niin mun pitäisi laittaa tämä niin, että tämä on kuitenkin jonkun verran väliä tässä leuassa, niin mulla on tässä tämmöinen metallipala, jonka mä ujutan tonne väliin, tonne noin, ja sitten mä kierrän sitä lievästi kiinni niin, että ne leuvot ei nyt lonksu sitten. Ja muuten aikoinaan tässä oli todella niinku heikosti tehty tämä koko kiristysmekanismi, se oli niinku aivan onneton. Ja nyt vähän putsataan näitä leukoja, että saadaan se sinne. Ja mä laitan sen näin tänne. Tonne noin. Katsotaan. Onkohan mulla nyt se tilanne, että mun täytyy peräti. Täällä on tämmönen piikki. Ei, kyllä se on varmaan toi nyt kaikesta huolimatta sitten kuitenkin. Kokeillaan. Että meneekö se kiinni vai täytyykö ottaa se seuraava pykälä. Menee kiinni, hyvä. Joo. Tärkeintä tässä on saada se sinne niin. Joo, ja varmasti on taas kerran ja pysy. Tärkeintä on saada tää tänne niin, että nyt kun mä jyrsin tappijyrsin syrjällä nämä reunat, niin nyt kun mä jyrsin ne näin, että mä käytän tätä pöydän X-suuntaa, niin ne tulee varmasti yhdensuuntaiset ja myöskin molemmat ovat ne ei välttämättä ole suoraan pystyssä, mutta ne on kuitenkin samalla tavalla vinossa molemmat. Ja sen takia sen saa tänne ruuvipenkkiin kiinni ilman, että se kantaa jostain kulmasta. No nyt sitten vaan tohon sopiva jyrsin, joka on, mä luulen niin, että tässä on nyt 10 millin hylsy, joka onkin itse asiassa ihan hyvä. Mä 10 millin, menin nyt sinne. Oi hyvänen aika. Noin. 10 millin tappijyrsimällä kuivana, tää on valurautaa, niin kuivana jyrsin sen auki. Tai auki vaan suoraksi nämä reunat. Niin, että se saadaan hyvin ruuvipenkkiin kiinni. Okei. Mä palaan asiaan, kunhan siinä on kaikki tarpeelliset rituumit. Eli lähinnä se tappijyrsin ja vähän kone on päällä ja niin edelleen. Okei, pieni hetki. No niin, nyt se on siinä paikallaan ja pehkona kone ei ole vieläkään käynnissä. Kohta on. Eli tää on nyt sitten tämmönen karbiidi tappijyrsin, eli kovametallijyrsin. Ja noin 600 kierros on nyt, se on itse asiassa 600. Katsotaan muuten, tää yleensä tässä vaiheessa taas kerran roiskii öljyä. Otetaan öljyt talteen. Jaha. Katsotaan vähän miltä se rupesi näyttämään. Joo. Puolet tuli. Eli tää peräosa ei ole etuosa. On aika hemmetin hyvä itse asiassa. Okei. Eli nyt me joudutaan ottaa siitä kyllä vähän enemmän pois. Otetaan 20 veksi. Sitten mentiin. No periaatteessa ei tarvita, mutta kyllä mä nyt haluan. Joo. Antaas mennä nyt kuitenkin tämä vielä. Mä nimittäin teen.
Olis siinä. Katsotaan nyt. Kyllä muuten ollaan niin rajoilla. Tuolla ollaan millien päässä. Okei. No mutta se on työvara se millikin. Mä en viitti myötäjyrsinnällä vetää tätä. Tää on vähän semmonen, että se saattaa kaapata. Karamoottori seis. Ja jälkihan on mitä mainioin. Tässä on taas tätä. Tää on kyllä hyvä keksintö laittaa tämä siihen. Nyt siinä ei ole oikeastaan ollenkaan sitä hirveitä pölyä. Se oli kaikki tässä matossa. Ja vähän on tonne meni, kun mä en heti tajun. Mutta muuten tää on nyt niinku täysin puhdas. Wow. Eli tossa on terävä ja tuolla on terävä reuna. Se on yllättävänkin terävä. Joo, no nämä nyt viilailen sitten ja sen jälkeen tää onkin valmis ruuvipuristimään, tämä ruuvipuristin. Ruuvipuristin ruuvipuristimeen. Yes. No niin, nyt sitten olisi tarkoitus järsiä tämän tapin yläreuna 10 asteen kulma. No, tää ei onneksi ole mikään valtavan hankala operaatio nyt, kun meillä on tommonen mahdollisuus laittaa siis laittaa tää ruuvipuristimeen. Joten aloitetaan sillä, että mä laitan tuon meidän mittakellon tuohon. Laitan sen päälle ja sitten mä kalibroin sen. Noin, nyt se on 0. Seuraavaksi mä täältä vaan, katsotaan, että tää on vähän niin kuin löysä, ettei tää ole tiukka. Mä nostan tää niin kauan, että mä saan siihen sen 10 astetta. Tää on yllättävänkin tarkka kääntää. Noniin. Siinä on 10 astetta nyt. Yes. Wow, ei se on monimutkaisempaa ollut. Laitetaan pois päältä tämä. Ja, eli se on nyt 10 asteen kulmassa, mutta tämähän nyt ei ole niin yksinkertainen asia, että tässä tämä on pyöreä pieni 3,8 millin tappi. Ja se pitäisi jotenkin laittaa tukevasti tuohon. Mulla ei ole prismoja, näin pieni ainakaan. Niin, että mä laitan kuparifolioa tonne vähän tolleen kierrän ympäri sinne. Sitten mä laitan sen sinne suurin piirtein keskelle ja kierrän tämän ruuvinpuristimen yksinkertaisesti kiinni. Ja sitten vaan toivotaan parasta. Joo, no niin. Eli mites tää nyt? Ja tässä ei kans kannata hirveästi urheilla tämän kanssa, että okei. Sitten tämä on suunniteltu niin tämä mitoitus, että kun mä saan sen tasanteen niin, että se just koskettaa tuota takareunaa, niin se on oikeassa mitassa. Ja se ei ole paljon se. Ja tässä on edelleen se 600 kierrosta ja nyt laitetaan vähän isompaa vaihdetta päälle ja jossainhan mulla nyt on tuolla. Joo, eli nyt sitten, tämähän on niinku täysin käsipälissä tehtävää tavaraa tämä. Voisin nyt vähän lähemmäs tuoda se ennen kuin okei. No nyt. Tästä ei kyllä yhtään näe. Ja nyt siitä lähti pieni lasku. Ja tosiaan mä syötän tätä käsin nyt sitten. Noin.
Tän vois. Ei, kyllä mä nyt syötän sitä vaan käsi. Okei. Mä en ota paljon kerralla, mä en uskalla. Tää saattaa... Se on aika hento tää tappi ja se saattaa yllättäen lentää sieltä reiästä. Otetaan sitä vähän tonnemmas. Nyt ne voimat on sitten niinku tänne leukoihin päin enemmän. Nyt sit lähtee toi... Joo, mä sain sen keskitapin veksi siitä. Se on sellainen nöppönen keskellä. Okei. Mä näen tässä, että kuinka paljon tää etenee per... Se on siinä. Joo, nyt ei parane ottaa takaisinpäin enää, se tekee naarmuja siihen toi. Jee, siinä on. Siinä on. Hyvä tuli mummon jalasta. Niin paha kuin se olikin. Jes, se on nyt, siinä on 10 asteen kulmassa oleva ja se on täsmälleen oikeissa mitoissa, koska tosiaan mä tein sen niin, että kun sitä, se osuu tonne toiseen reunaan, niin silloin se on oikein. Se on mitoitettu sillä tavalla toi kuva. Jes. Tappi on valmis. No, tää vielä mä teen yhden toisenkin nippelin, jotka sitten karkaistaan. Eli tää ei ole vielä niin valmis, tää pitää karkaista vielä. No niin, nyt tämä palanen, niin mä oon tähän jyrsinyt tämmöisen kohdan, mikä on 13 kertaa 10 milliä kanttiinsa. Ja joo, mä jyrsin sen tuossa äsken. Nyt kun mä sain sen sitten jyrsittyä, niin sitten seuraavaksi on tarkoitus tehdä tähän vähän kulmia. Ja että me saadaan ne kulmat siihen oikein, niin mä joudun vähän mustaamaan tätä materiaalia. Mä joudun tohon vetämään tätä mun hienoa markkeria, että mä saan siihen semmoset viivat, että mä kanssa näen, missä kohtaa on se raja, mihin pitää lopettaa. No niin, kai se nyt on riittävän mustasi. Okei. Seuraavaksi tuossa kuvassa on, että se on 7 milliä tuolta päästä. Jaha. No. Sitten se on 7 milliä. Tehdään siihen 7 millin päähän. Noin. Raati. Joo, toi näkyy hyvin. Ja niin kyllä näkyy tuokin. Eli tarkoitus on nyt sitten tätä niin kuin jyrsiä jossain kulmassa tohon asti. Ja nyt mä käytän taas tätä mun hienoa mitta-asteikkoa tähän. Me laitetaan se tuohon päälle. Sitten nollataan se. Ja mä käytän tätä suuntaispalaa täällä alla sen takia, että mä saan tän tänne niin kuin kätevästi. Ja nythän tää kulma oli 64/2. Eli 38
No nyt siinä on 31,9 astetta. Saa luvan kelvata. Laitetaan se siihen kiinni. No kyllä siinä nyt jotain näkyy. Tuo voi laittaa R. Toho. Okei. Mutta tää on kuitenkin kaiken kaikkiaan niin ihan tämmönen manuaalinen operaatio. Eli ja tää ei oo mitenkään niinku sillä lailla, että tästä vietäisiin saunan taakse, jos tää menee vähän niinku pieleen. Ja kierroksia pitäisi olla 600. Okei. No nyt on hyvä. Okei. Se on sitten se ensimmäinen viiste se. Ja hirmupurseet tietysti. Okei. No, siitä täytyy nyt noin purseet ottaa pois. Joo. No, näitä nurkkia mä nyt sitten teen tähän useamman kappaleen. Siihen tulee päälle yksi viiste ja vähän muutakin. Mä palaan asiaan, kunhan ne on tehty. No niin, nyt tähän on sitten tehty erinäinen määrä kulmia. Ja varmaan huomasitte, että mulla oli ongelmia näiden kulmien kanssa sillä lailla, että ne oli väärin. No nyt ne on oikein. No, nyt seuraavaksi tähän pitää tehdä tuohon semmoinen kolo, joka on 5 milliä syvä. Ja alkaa 19 milliä tuosta kärjestä täältä ja jatkuu kunnes päästään noihin viisteisiin. No. Laitetaanpa se tuohon rustukkiin nyt kiinni. Ja tämähän on pelkästään niinku pelivaraa vaan siellä, siis tyhjää. Eli tällä ei ole mitään muuta virkaa kuin se, että tämä voi ylipäätään puristaa mitään. No, se miten mä mittaan tän, niin on nyt kerta kaikkiaan yksinkertainen asia. Eli mä kosketan tuota pääpintaa, tuota päätyä. Se nyt ei haittaa, jos siitä yksi satanen lähtee. Ei ole vielä. Nyt kosketti. Näkee, kun tulee lastuja. Okei. Selvä. Sitten otetaan tää takaisin ylös sieltä ja nyt meillä on siis X periaatteessa niin kuin vähän nollilla. Ja mä täältä laitan tämän asteikon nollille ja nyt mä siirrän sitä 19 millimetriä. Jee. Eli se olisi niin kuin 4, 8, 12, 16, 17, 18 ja 19 on tossa noin.
Pitääkö mun vaan luottaa siihen, että se on 19 tossa? No on siis se on 19 siinä ja that's it. Okei. No sit mä kosketan tuota yläpintaa. Taas vähän tänne päin sitä. Okei. Sieltä tuli pieni lastu. Jee. Okei. Sinne jäi vielä millivaraa tonne, että kun se menee tohon. Nyt mä jätän sen tonne reunalle, kun mä haluan. Otetaan tosta noita lastuja, eiks vähän? Nähänkin jotain. Eli mun täytyy täältä nyt ottaa näitä backslasseja pois. Ja kuin paljon? Siinä on varmaan, otetaan milliensiä ja katsotaan mitä rupeaa tapahtumaan. Noin. Se on just siinä. Yhtään enempää ei tarvitse ottaa. Yes. Okei, nyt siinä on se lovi. Uskomatonta. Se näyttää kyllä kaikkea muuta paitsi sellaiselta, miltä mä kuvittelin sen näyttävän. Seuraavaksi sitten tehdään yksi kallistus lisää. Mä palaan asiaan, kunhan mä saan sen kallistuksen paikalleen siihen. No niin, nyt on sitten tää viimeinen kulma tässä, ja tää on 15 astetta. Ja tästä nyt sitten vedetään niin kauan aikaa, että se saadaan tonne ihan perille asti. Mutta katsotaan miten meidän käy. Tää muuten vikisee sitten varmaankin. Mä otan niitä puolikkaita millejä. Katsotaan miten. Eipä vikise. Mä luulen, että tää vikisis vähän enemmänkin. Tai ei. Noin. Jes. Se saa luvan olla siinä. Minkälaisen kynnyksen se teki mulle sinne? Ei mitään ongelmaa. Tuo on ihan okei. Hei, tää oli kyllä varsinainen juttu tämä. Joo. Ja se on just niinku kuvassa. No niin. No. Ja hyvä pinta tuli tuohon. Siis tuo viimeinen pinta tuossa, tuo on nyt aika hyvä. Sen pitää olla hyvä, koska sen pitää luistaa sen tikun kanssa. Yes. Seuraavaksi porataan reikiä. Okay. Such is life. No niin. Enkö mä onneton porasin tän reijän niinku pieleen? Siis se on millisivus. No, se ei nyt tällä kertaa haittaa. Luojan kiitos yhtään mitään. Tää saadaan. Ja okei. No seuraavaksi tää on valmis periaatteessa lukuun ottamatta tietysti sitä, että se reikä on millin pielessä. No, joo. Tää pitää saada irti tästä, niin kuin tästä kappaleesta ja mä käytän tätä kiekkosahaa siihen.
Ja noin. Kiekkosahan kanssa on semmoinen juttu, että siinä voi asiat mennä monella tavalla pieleen. Ja yksi asia, miten tämä kiekkosaha menee pieleen, on se, että on liikaa kierroksia. Se on yksi, millä se varmasti tuhoaa sahansa ja sitten tuhoaa myöskin työkappaleen ja se nikeltyy ja siinä tapahtuu vaikka mitä. Toinen asia on se, että on liian pienet nämä välit täällä näillä hampailla, jolloin sinne kertyy, se ei mahdu ne purut sinne väleihin ja se jumittaa sen sahan sinne uraansa ja taas mennään. Kolmas on se, että joku joustaa niin, että työkappale menee jotenkin vinoon, jonka jälkeen kiekkosaha jumittuu ja taas mennään. Mulla on räjähtänyt näitä kiekkosahoja muutama, varsinkin karbiidisahat räjähtää todella urakalla. No tästä selviää sillä tavalla, että käyttää sekä vyötä että henkseleitä. Mä laitan tänne tämmösen, noin päin. Laitan tänne tämmösen puristimen, joka pitää sen niinku väkisellä suorassa. Niin kun, no nythän se on just väärinpäin. Ootas nyt. Eli se ei saa päästä kallistumaan näin päin, joten se pitää laittaa näin päin tänne. No niin. Yes. Ja sit kun mä laitan sen tonne noin. No nyt mä sen, tässä joutuu vähän taiteileen näköjään. Eli laitetaan sinne riittävästi varaa, että mulla on siellä, että mä varmasti saan siitä sen sahan. Okei. Ja tämähän nyt ei tarvitsisi välttämättä kauhean kireellä olla, mutta mä nyt kiristän sen niin, että se varmasti on siinä. Ja sen jälkeen laitetaan se kiinni. Ja nyt, että tuo kallistuisi tuosta näin päin, niin se vaatii sen, että sen pitää jotenkin nypätä se ylös sieltä. Ja sitä ei helposti tapahdu. No toisekseen, niin tässä on niinku se, että se on muuten liikaa varaa mulla vähän. No, kuinka paljon, no on tuolla on 2 senttiä tuolla leuvoissa. Joo, eli tämä ei todennäköisesti keikahda tähän, joka kaiken vaarallisin suunta tässä on se, että se keikahtaa niin kuin näin päin. Okei, no nyt sitten. Kiekkosahassa on myös semmoinen niin kuin kiva piirre, että se, kun mä nyt kosketan niin siitä tulee mukava ääni. Siinä on todella niin kuin, no kunhan mä nyt saan sen. Siinä on erittäin selkeä ääni, kun se koskettaa. Ja siihen ei välttämättä tule minkäännäköisiä naarmuja edes. Se pitää, tässä on, okei. Nyt otetaan vähän takaisinpäin. Okei. Tässä on nyt 70 kierrosta. Vähän enemmän voi olla. Ei paljon. 100 kierrosta on jo ihan enemmän kuin tarpeeksi. Okei. Ja nyt sitten vaan kosketetaan sitä. Ja tietysti tässähän ei myötäjyrsintää voi tällä tehdä, että siinä käy aina huonosti. No niin. Paljon siellä on vielä? Okei. Vaan se nyt pitää se. Noniin. Siinä. Siinä on nyt se ääni. Ja sitten nyt se on niinku meillä on tarkoitus jättää siihen semmonen 3 millin kynnys. Joten mä nollaan tän mun setan täältä. Tossa. Ja ekana mennään alaspäin niin hetkinen. Toi on 3 millin terä, joten 3 milliä. 1,5, 3. Okei.
Ja nyt sen terän yläreuna on just tuossa tasalla. Ja nyt me tarvitaan siihen 3 milliä, joten 3 milliä siis. 1,5–3. Ja tossa on se paikka, mistä me se katkaistaan. Okei. Sitten mä vedän sen tänne. Ja nyt mä vähän katon täältä, että se varmasti menee läpi asti. Joo, nyt se menee varmasti läpi asti. Sitten mä vaan syötän tätä käsin. Nyt toivokaa kaikkea hyvää mulle. Tän pitäisi olla varsin yksinkertainen operaatio. Pitäisikö vähän muuten laittaa öljyä siihen? Mä vähän luulen. Eli öljy tähän kannattaa lisätä tänne kehälle niin, että se siitä keskipakoisvoiman kanssa tulee ulos pikkuhiljaa. No niin, taas mennään. Öljyn kanssa tällä kertaa. Joo, vähän on erilainen ääni muuten. Ja tuosta savusta näkee, että se tarvii sen öljyn kyllä. Sieltä. No tietenkin se putos. Okei. Hei, tää on valmis. Yes. Joo, ja nuo lastut on muuten tummia tossa. Et kyllä se sen öljyn tarvitsi. Okei, ja tuossa on, ne on erittäin ikäviä noi lastut kanssa, että mitä tämä tuottaa. Jaha, se on nyt tuolla. Se on tietysti Au! Se on tulikuuma, mä en ota sitä vielä sieltä. Se on aivan helkkarikuuma. Totta kai se on kuuma, kun se on tuossa kuumentu. Ei sitä mikään jäähdyttänyt. Niin. Joo. Eli housut ja henkselit on tarpeen tässä hommassa, että tämä toimii kunnolla. Ilman katastrofeja. Yes.
No niin, nyt alkaisi oleen sitä vailla, että ruvetaan tekemään ihmeellisiä kulmia. Okei, eli mä sain tän, sain tän valmiiksi, eli tää on tää runko, jos näin voi sanoa. Tohon sopii hyvin insertti nyt tällä hetkellä. Ja sitten, joo, mä nyt sitten tein tämän kappaleen uudelleen, kun en mä tykännyt siitä, että siinä on reikä niin kuin millin pielessä. Okei, no nyt se on tehty ja siihen nyt ei kauhean kauan aikaa mennyt. No tää on oikeasti kai aika helppo geometria. Sillä tavalla, että se tulee se terä tähän niin kuin 5 astetta kallelleen ja sitten se on 45 asteen kulmassa. Okei. No, tämä härveli pitää asetella nyt 45 asteen kulmaan ja tässähän on nämä niin kuin täysin lukukelvottomat asteikot täällä. Toki näkyy ne jotenkin. Tossa olisi niin kuin 45 astetta. No. Ja sitten tämähän tulee tähän näin. Tää pala. Jaha. No nyt mulla on vähän väärinpäin tää. Se 45 astetta meni väärään suuntaan. 30-40 tossa kai on nyt sitten 45 astetta, joo. Ja siis tää kulmahan ei ole niinku taaskaan niinku älyttömän tarkka, ei tarvitse olla, kunhan se on niinku kohtuudella. Ja nythän se kyllä on. No seuraavaksi se 5 asteen kallistus tehdään nyt sitten, tässä on tämmönen toinen vapausaste tässä. Saanko mä nähdä silleen nätisti auki, että mä saan sen 5 asteen kulmaan. Katsotaanpas. Joo, okei, tää voi ollakin mielenkiintoinen laiteltava. Nyt varmaan kannattaa pöytää vasten nollata tää. Eli nollataan se. Ja nollataan todella. Noin. Sitten mä laitan sen tuohon päälle ja mun ei auta muuta kuin luottaa siihen, että toi on. Ja tässä nyt sitten kannattaa katsoa, ettei se ole yhtään vinossa. Ne asteet menee niin kuin tasan tarkkaan pieleen. No ei se nyt ihan mahdoton taida olla. Katsotaan nyt saanko mä tämän 5 asteen kulmaa. Se nyt on noin 5 astetta. Noin 5 astetta, aivan. Itse asiassa aika hyvin 5 astetta. Jaha, no niin. Nyt sitten tää tulee tähän niin kuin näin päin. Joo, kyllä se vaati sen seuraavan logosen. No. Joo, ja nyt sitten kannattaa ehkä pyyhkiä täältä näitä. Ja tää jää niinku mukavasti tälleen tähän yläpuolelle, et joo. Ja siinä se. Mä en tiedä kuinka lujaa mä uskallan kiertää tota. Se on nytten niin helkkarin tiukassa. No kaipa toi valu kestää sen. No nyt tätä pitäisi sitten vaan jyrsiä tosta. Nyt se ei näy tuolla enää tuolla kamerassa, mutta tuolla toisessa kamerassa. Mutta mä nyt vähän asennan tähän paremmin näyttäviä kameroita ja sitten ruvetaan toden totta tekemään tuohon paikkaa sille insertille, teräpalalle. Yes. No niin, nyt siinä on sitten teräpala paikka. No tää ei ole tämän kummempaa, mä vaan nyt sitten jyrsin sitä ees sun taas sun ja katsotaan, kosketetaan sitä nyt ihan ensin. Ja tässä ei niinku mitään megalomaanisia kerroksia sitten todellakaan parane ottaa tästä, että. Ja kierroksia pitäisi olla vähän enemmän kuin tuon verran.
No, se on 400, se saa luvan riittää. Tän syvyys on. Ei tämä dokumentti. Toinen dokumentti. Meluaa tuo. Tämä syvyys on. Siis toi insertin paksuus. Teräpalan paksuus on 4,78 milliä. Eli 4,78 eli 4,9 milliä. No, mutta 4, eli puoli milliä. Ensin. Okei, sitten mentiin. Joo, mä jatkan tätä niin kauan aikaa, että me päästään sen 4 milliä. Mä palaan sen jälkeen asiaan. No niin, nyt siinä on oikean syvyinen tämmönen tasku, mihin tää menee, mutta se on vielä liian lyhyt. Lyhyt niin, että sitä pitää vähän syventää, pidentää niin kuin. Ja no, sitä pidennetään. Mä luulen, että tuommoinen 0,2 milliä kerralla on aika hyvä. Otetaan 0,2 ekana ja katsotaan mitä semmonen saa aikaan sillä. Tässä selkä väsyy, kun tässä on tämmöisessä kumarassa. Mä en tiedä millä lailla sen oikein vois. Noniin, nyt. Tää rupeaa jo näyttää paremmalta. Tai näyttää, siis tuntuu. Nyt ei ole muuten paljosta enää kiinni. Mä en tiedä. Mä muuten luulen, että mä jätän sen tohon. Joo, okei. Seuraavaksi siihen pitää porata se 3,8 millin reikä. Ja miten se laitetaan oikealle paikalleen? Joo, mä voisin mukamas yrittää mitata sen paikalleen, mutta no eihän siitä mitään tule. Joten se laitetaan tunnustelemalla paikalle. No niin, ruvetaan kohta tunnustelemaan, kunhan mä laitan siihen sen poran ja niin edelleen. Ja muuten tätä asetelmaa ei nyt kannata purkaa. Se reikä tulee just oikeasti 90 asteen kulmaan tähän tasoon nähden, joka on hyvä juttu. No niin, no nyt sitten asetellaan se teräpala paikalle. Täällä on mulla tämmönen 3,8 millin poranterä, tää on aika ylhäällä itse asiassa. Se saisi olla vähän alempanakin. Okei. Niin tämähän on nyt täällä niinku vähän pyörii. Laitetaan se nyt suunnilleen paikalle. Ja okei. No nyt mä tätä Y-suuntaa säädän niin kauan, että se lakkaa heilumasta siinä. Vielä heiluu, vieläkin heiluu. Nyt ollaan lähellä. Vieläkin olisi niinku, no niin, nyt se on aika tarkasti siellä. Joo, se saa mennä siihen kohtaan se reikä. Ja sitten, eli nyt mä lukitsen tämän Y-suunnan. Seuraavaksi sitten X-suunta, eli tätä mä taas kokeilen tältä sivuista, ja tää on nyt ihan selvästi, nyt mä lukitsen osittain. Eli tää nyt on, se on itse asiassa, se on muuten siinä. Lukitaan se oikein kunnolla nyt sitten. Okei, reiän paikka on siinä. Jee.
Siis on Sleipneria. Mitä mä oikein hortoilen tässä? Tässä sitten tää eka, kun se alkaa menemään, niin saa laittaa oikein varovasti, ettei se lähde vähäkään vaeltelemaan. Seuraavaksi sitten tehdään testi tällä. Okei, mulla on tää tikku, tää teräpala ja tämän pitäisi tämän tikun mennä tonne reikään ihan niin kuin kiltisti. On muuten tiukan oloinen reikä. Vau. Wow. Kyllä se sinne menee, mutta on muuten tosi tiukan tuntuinen reikä. No hyvä, että on. Pitäisiköhän sitä vähän jollain väljentää sitä reikää. Se on kyllä vähän liian tiukka. Mutta joo, eli tikkua pitää säätää. Pikkasen siitä ottaa jollain pois tavaraa, niin sitten se menee tuonne reikänsä. Joo, ei se ihan tapin hiomisella mennyt. Mä en edes yrittänyt sitä, mä vaan kiilotin sen ja kokeilin, niin se kanitti edelleen. Se mikä lopulta auttoi, oli, että mä poistin tuosta takareunasta varmaan jonkun 300 milliä. Joo, sen jälkeen se rupesi menee siihen niin kuin oikein naftisti. Se menee siihen niin, että se ei juuri heilu. Ja tää on todella mukavan tiukka. Toi on myöskin tiukka toi tappi tuohon reikään, mikä on hieno asia oikeasti. Hyvä. Yes. Okei. No, mutta seuraavaksi sitten jyrsitään yksi ura. Sitten tehdään kierre. Ja voi hitjetti, mä oon miettinyt tästä, kuin syvän kierteen mä teen. En kauhean syvää, koska läpireikä siitä tulee, mutta se on niinku sieltä toisesta päästä sitten avoin, että siellä ei ole kierrettä enää. Eli tää Sleipner on sen verran tuhtia materiaalia, että M5 kierretappi niin saattaa sanoa knaks. Ja sehän nyt on tietysti aina niin kuin viime metreillä, kun tämä tapahtuu. No joo, okei. Seuraavaksi sitten tehdään semmosia. No juu, nyt sitten on tämä viimeinen vaihe tätä ryökäleen teräpalan pidintä. Eli porataan siihen reikä ja tehdään siihen M5-kierre. Jaha. Ja kierroksia täällä pitäisi sitten olla loppupeleissä niin mielellään reilusti. Toi on pieni pora. $600 aika hyvä. Se kävi näppärästi se. Siihen ei kauhean isoa tarvitse tehdä. Sen verran vaan, että se kierteen on hyvä alkaa. Tää oikeesti on aika jännää, että miten tässä käy. Vau. Kokeillaan myös, että miltä se tuntuu. Ei tunnu ainakaan vielä pahalta. No, itse asiassa tää tuntuu erittäin hyvältä. Tää oli niinku 100% helpompi kuin mä kuvittelinkaan. Mä luulin, että tässä tulee niinku oikeasti ongelma tämän tapin kanssa. Seuraavaksi sitten me nähdäänkin sorvilla. Testataan tää teränpidin. Jes, nyt tää on tässä tää teränpidin ja tarkoitus olisi nyt kasata se.
Eli ihan ekana otetaan näitä inserttejä täältä yksi. Tähän ei tarvi enempää kuin yhden insertin. Ja sitten se tulee tuohon ja se pidetään kiinni tämmöisellä tikulla täältä päältä. No, siinä. Ja sen jälkeen siihen tulee tämä päälle, joka sitten painaa tämän pultin avulla sitä inserttiä alaspäin. Ei muuta kuin kierretään se kiinni. No. Se on siinä. Varmasti pysyy siinä. Ja näyttäisi olevan, vähän on pitkä tuo ruuvi tuolla alla. Saa olla. Hyvä vaan, että on vähän pitkällään sieltä. Ja sen jälkeen me tarvitaan joku teränpiiri. Tuossa on aika hyvän olon. Noin, ja laitetaan tämä siihen. Kiinni se. Okei. Kokeillaan tossa. Kierroksia 800, joo. Paitsi ettei joo. Nyt on. Se on liian ylhäällä se terä. Nämä kierrokset oli aika vähän. Pistetään vähän lisää. Joo, 1200 on oikein hyvä. Eli otetaan tuosta ensin. Katsotaan minkälainen pinta sillä saadaan aikaan. Ensinnäkin tää katkaisee lastun erittäin hyvin. Se on heti paikalla niinku täysin selkeä juttu. Lastu katkeaa. Nyt tuli vähän paksumpaa kohtaa. Okei. Siinä. Sitten laitetaan siihen puoli milliä lisää. Noniin. Ja tuolla peremmällä se menee sitten vähän paksummaksi. Okei, siinä oli puoli milliä. Sitten kokeillaan lisää puoli milliä. Katsotaan mitä rupeaa näyttää. Et ensin tuossa on puoli milliä, kun päästään tuohon steppiin, niin siinä se nousee milliin se halkasijasta. Ja sitä mä pidän niin kuin maksimina tälle terälle oikeastaan. Et sen enempää tää tuskin pystyy tekemään. Ainahan voi kokeilla tietysti. Okei. No sitten otetaan täältä asti. Otetaan vielä puoli milliä lisää. Katsotaan miltä rupeaa näyttää. Siinä olisi niin kuin puoli milliä. Edelleen puoli milliä. Tää näyttää hyvältä. Ja tuolla kun se vaihtuu, niin se vaihtuu 1,5 milliin per halkasijasta pois. Ja jokohan se olisi liikaa. Rupes tulla jo kuormaakin. Ei hitto. Tää vetää oikein hyvin. Sitten kokeillaan vielä lisää. Kokeillaan 2 milliä halkasijasta. Ja tämähän on nyt niinku paskarautaa. Että tää ei... Joo, puoli milliä on... Kokeillaan yhtä juttua. Mä nopeutan vähän tätä syöttöä. Katkoisiko se paremmin lastua? No ei. Ihan samalla lailla huonosti. Ja pinnasta voin sanoa suorilta, että se on aika hyvä. Ja nyt on 2 milliä tulossa sitten tuossa. 2 milliä halkasijasta lähtee ihan kevyesti. Siis tämähän on helkkari hyvä. Tällä voi ottaa ihan reippaasti 2 milliä halkasijasta. Ja pinnan laatu alkaa olemaan sitten sillä 2 millillä oikeasti huono.
Noniin. No nyt kokeillaan vähän pinnanlaatua sitten, eli laitetaan siihen ohuen ohut 0,2 milliä syöttö oikein piru hitaalle. Ja annetaan mennä. Katsotaan minkälaista pintaa tää tekee. Et saisiko tällä hyvän pinnan aikaiseksi. Eli nyt sitä otetaan 0,25 milliä ja syöttö on 0,038 milliä per kierros. Ja tämä nyt pitäisi periaatteessa tuottaa oikeinkin hyvä pinta siihen. No tietysti tuohan ei ole tuo kalikka niin kuin oikein niin kuin millään. Laitetaan vähän öljyä siihen, vaikka mä en tiedä oikein, että onko tämä hyvä ajatus, mutta kokeillaan. Et muuttuuko mikään? No kyllä todellakin. Saman tien muuttui meno. Siitä tuli kiiltävämpi heti sitä pinnasta. Okei. Okay. Selvä. Nyt kohta sitten selviää se, että minkä takia tämä on tämmöisessä ihmekulmassa, eli 45 asteen kulmassa, niin se on se, että nyt mä saan ton peräpään tuolta, mä siirrän tän ihan kiinni tuonne, ja sitten mä vaan tästä vedän ulos, niin se pitäisi periaatteessa hoitaa se, nojaa, vähän sisäänpäin. Joo, jumaliste. No niin, ja se pinta sitten. Pinta on niinku tosi tyypillinen. Ei mikään todella superhyvä, mutta ei ole mikään superhuonokaan. Itse asiassa tuo kuivana ajettu pinta on parempi kuin tää kosteena ajettu. Yllättäen. Selvä. Ihan käyttökelpoinen terä tämä on. Ainakin niinku rouhintaan oikeinkin hyvä. Tällä pystyy vetämään millin, vähintäänkin 1,5–2 milliä alkaa olla niin kuin silleen, että se pinnan laatu on sen jälkeen niin kuin kyseenalainen. Mutta se ei kuitenkaan, mitä se ei tehnyt, niin se ei lähtenyt työntää pursetta edellä. Ja sehän on aina hyvä juttu. Okei, no nyt. Se. Terän pidin. Jaha, ja seuraavassa jaksossa sitten. Mitä ihmettä me nyt keksitään? Ja, no, keksitään jotain. Kyllä mä aina jotain kehitän tähän. Noniin, ei muuta kuin hei hei!